Leppävirta on Pohjois-Savon vauraimpia maatalouspitäjiä. Siellä on omaksuttu uudenaikaiset viljelymenetelmät ja maatalous on pitkälle koneellistettu. Kaikkea vanhaa ei ole kuitenkaan hylätty, vaan monin paikoin vaalitaan maatalouskulttuurin vanhoja perinteitä. Syksyllä 1957 Lievolan kotivainiolle kylvetty ruis talvehti hyvin. Seuraava kesäkin oli kasvulle suotuisa ja elonkorjuu päästiin aloittamaan eräänä syyskuun aurinkoisena päivänä. Räppänäpuintia varten osa rukiista leikattiin sirpillä, sidottiin lyhteiksi ja pystytettiin kuhilaille kuivumaan. Elopellolla oli isäntä Kaarlo Tiitsin lisäksi talon omaa väkeä ja muutamia naapureita. Elonkorjuussa lienee sirppi vanhin työväline, viikate tuli sen rinnalle vasta konepuinnin yleistyessä. Leikkuu sirpillä on ammattitaitoa vaativaa. Hyvät elonleikkaajat, monet heistä naisiakin, ovat olleet haluttua työvoimaa. Vanhoista puintitavoista varsta eli riusapuinti on ollut yleinen koko maassa. Sen sijaan niin sanottu räppänäpuinti, joka on peräisin Baltian maista, on levinnyt vain rajoitetulle alueille maamme eteläosissa ja Savossa. Lievolassa taito on säilynyt nykyvuosiin, joskin räppänäpuinit ovat käyneet yhä harvinaisemmiksi. Vielä puoli vuosisataa sitten varstan kolke oli syysaamun tunnussävel jokaisessa maalaiskylässä. Se oli merkkinä maamiehen toiveiden täyttymisestä. Nykyinen nuorempi sukupolvi osaa tuskin aavistaa, kuinka paljon monivaiheista työtä ja vaivan näköä vuoden tulon korjaaminen ja jokapäiväisen leivän hankkiminen aiheutti maamiehelle vielä muutamia vuosikymmeniä sitten. Nykyaikainen leikkuupuimuri kertoo maataloustyön koneellistumisesta ja kiireisestä elämänrytmistä, jossa maamiehenkin on pysyttävä mukana. Sää jatkui lämpimänä ja aurinkoisena, mutta punastuvat pihlajanmarjat kertoivat syksyn lähestymisestä. Noin viikon kuluttua leikkaamisesta ruislyhteet olivat riittävän kuivia riiheen ajettavaksi. Talon oma kasvatti tamma, pörri, valjastettiin elon ajoon. Lievolan riihi on Leppävirran suurimpia. Sen parsille mahtuu 1000 ruislyhdettä. Riihen ahtamisen
Lyhteitten asettelun parsille suorittivat parin miehen avustamana vanhat tekijät, isäntä Kaarlo Tiits ja talon pitkäaikainen työntekijä Eemeli Iivanainen. Riihen ahtamisessakin tarvitaan taitoa, jotta lämpö kuivattaisi tasaisesti elon. Vanhojen työtapojen ohella on menetettykin paljon. Niinpä savun ja riihen tuoksuinen leipä on enää pelkkä muisto. Kadonnut on myös riihen puintiin sisältynyt romantiikka. Syyskoleina aamuina riihi uhosi hyvän tuoksuista lämpöä ja tarjosi miellyttävän, joskin nokisen ja pölyisen työpaikan. Riihenahtamispäivänä saapui Lievolan pellolle nykyaika. Maanviljelijä Onni Niskanen leikkuu puimureineen. Se oli lajissaan ensimmäinen Konnuslahdessa ja ensimmäisiä koko pitäjässä. Leikkuu puimurilla työ käy leikiten. Se nielaisee pitkät korret kitaansa, jyvät kerääntyvät säkkiin, oljet ja akanat putoavat pellolle. Jyvien tie kulkee kuivaamon kautta aittaan. Se vasta riemua nostaakin. Kylän näki kohta jo tanssissa pyöri. Kaikki ne kuorossa rollatti. Soita homo Pekka, kulkurin jenkka ja sottiisi. Soita homo Pekka, kulkurin jenkka ja sottiisi. Mutta palataanpa vielä hetkeksi riihelle. Vastuu lämmittämisestä on jäänyt Eemelille. Hän on tehnyt sen lukemattomia kertoja ja tietää, että riihessä tulee kuivumisen aikana vallita tasainen lämpö ja sopiva tuuletus.
Ilta-auringon kullatessa maiseman laitumella oleva tamma pärinä höristelee korviaan, leikkuu puimurin liikkuessa aidan takana pellolla, rätisten ja päristen. Tamma tuntee ilmeisesti kuuluvansa jo menneeseen aikaan. Pari vuorokautta jatkuneen lämmityksen aikana vilja on kuivunut puintikelpoiseksi. Kaarlo-isäntä on koonnut omasta ja naapurin väestä 7-henkisen puintiryhmän, jolle hän jakaa tehtävät. Ryhmään kuuluvat isännän lisäksi hänen kanssaan monen monta riihtä puineet Eemeli Iivanainen ja postinkantaja Hannes Kotilainen. Hänkin aikoinaan pari vuosikymmentä talossa palvellut. Sekä edelleen talon Eero-poika ja nuorempi työntekijä Jussi Oinonen. Ja lisäksi naapuriapuna Kalle Räsänen ja Ville Hyvärinen. Alkuvalmisteluiksi pudotetaan lyhteitä parsilta, kierretään siteitä puitujen olkien sitomiseksi ja kannetaan räppänä paikalle. Sitten alkaa puinti. Se tapahtuu 4-vaiheisena sarjatyönä. 2 miestä suorittaa lyhteitten raappauksen, toisin sanoen iskee lyhteitten latvapuolet seinään, jolloin suurin osa jyvistä irtoaa rutikuivista tähkäpäistä. Seuraavat 2 miestä kantaa lyhteitä puintipöydälle eli räppänälle, katkoo siteet ja hajoittaa ne puitavaksi. 3. työpari on puintimiehet, joiden työ on raskain ja hikisin. Heidän voimastaan ja ahkeruudestaan riippuu työn tahti ja puinnin edistyminen. Työryhmän 7. mies sitoo oljet suuriksi lyhteiksi ja kantaa latoon. Puintipöytä eli räppänä on riuvusta koottu, noin 3 metrin pituinen pukkien varassa oleva pöytä. Puintimiehet toimivat sen molemmin puolin puintivälineenään puinen karttu, jolla lyödään vuorotahdissa toisella kädellä samanaikaisesti puitavaa eloa käännellen. Kun puinti tapahtuu räppänän toisessa päässä, oljet puistellaan vastakkaisesta päästä ja asetetaan uudet lyhteet tilalle.
Kun koko ahdos on puitu, lattialle karisseiden pehkujen ja tähkäpäiden jälkipuinti suoritetaan riusoilla. Pehkuista puistellaan jyvät ja rusan alkupuhdistus suoritetaan haravalla, joskus myös harvaa seulaa apuna käyttäen. Viljan lopullinen puhdistus suoritetaan käsin pyöritettävällä rusamasiinalla, eli viskuukoneella, jossa seulat ja tuuletin siipien aikaansaama ilmavirta erottaa jyvät akanoista ja rikkaruohon siemenistä. Säkki toisensa jälkeen täyttyy savulle tuoksuvista jyvistä. Se on maamiehen kultaa, vuoden aherruksen ja kovan työn palkka, leipä vuodeksi eteenpäin. Jyväkuorman tie kulkee vanhaan aittaan, jonka hinkaloissa riihikuiva vilja säilyy vuosiakin, syötäväksi, siemeneksi ja pahan päivän varaksikin. Riihimiesten hikinen työpäivä päättyy vanhan rantasaunan rentouttavaan löylyyn. Se puhdistaa päivän pölyt ja noet, uudistaa sielun ja mielen ja palauttaa voimat uutta päivää varten.